Nyt on purettu kylki kokonaan ja laitetaan kohta uusi osa irti. Näin paljon joutui purkaa, että saadaan toi uusi lokasuoja tohon kiinni kunnolla. Eiköhän ruveta kohta laittaa sitä takaisin. Nyt on uusi lokasuoja ja me laitetaan se siihen, että maali tarttuu niin tätä muovia pohjamaalia. Siitä. Sä sanoit ihan 5 sekuntia. Kyllä vaatii joku puoli minuuttia. Kuvaaks tää vielä? Nyt on pohjamaali kuivunut ja ruvetaan vetää mattomustaa maalia tuohon, että saadaan konehuoneesta siisti. Nyt kun nämä molemmat osat on tosta irti, niin vähän kerran, että mitä me siis ollaan tekemässä. Eli siis näähän oli siis alun perin asennettu, nämä, niin ihan tosi huonosti. Niin ne oli ihan kummallisissa asennoissa, ne oli ihan niin toisen puoleen verrattuna niin eri tavalla. Joten me otettiin ne irti ja näissä oli aivan valtavat määrät liimaa, kun mä oletan, että näistä pitäisi poistua vesi tänne sitten ja mennä sitten tuolta pois. Ne oli ihan tän liimaa ja hiekkaa ja mitä nyt multaa, miksi nyt sitten nyt likaa ja kaikkea. Niin otetaan ne irti ja sit toisesta niin oli haljennut palanen täältä. Voin näyttää, niin tommonen. Niin se on myös tarkoitus korjata ja sit laittaa ne paikoilleen takaisin ja sitten maalata. Noin. Tossa oli siis halkeama ja me liimattiin se epoksilla kiinni, ettei tarvitse ostaa uutta osaa, koska se osa maksaa kuin 70. Toivotaan, että nyt se kestää ja katsotaan millainen tulee. Noin, kun tästä otetaan tämän peilin irti, täällä on tämmönen metallinen levy ja sinne on näköjään päässyt jonkun verran vettä, että se on päässyt ruostua aika pahasti. Ja sitten täältä on joskus tullut vettä sisälle. Voin avata ja tohon. Jalkasta ja sitten vähän muutakin. Niin huomasin, että se tulee tosta välistä. Tai mä ainakin oletan, että se on toi väli, koska tosta menee suoraan tonne lattialle sisälle. Eli siihen pitäisi jonkin sortin tiiviste keksiä. Ja toisella puolella on todennäköisesti sama homma, koska siellä on samanlaiset valumat tietenkin tänne. Eli täällä on sama homma tiedossa myös. Noin. Täältä näyttää nyt, kun se on maalattu ja sit huomattiin, että se oli täältä lähtenyt vähän irtoamaan, niin sekin liimattiin nyt kiinni siihen ja samanlainen tehtiin toiselle puolelle tällainen liimausjuttu tonne väliin, kun se oli lähtenyt irtoamaan. Katsotaan miten kestää. Seuraavaksi irrotetaan ovet maalausta varten. Elikkä siis tuolta. Sitten mä oon tosta helpoin ottaa tämä irti. Ja sitten tosta. Ruvetaan irrottamaan. Noin, nyt on tää kiinnikin otettu irti, joten tästä näkee, että tää on niinku ihan koko matkalta. Ei oo siis niin irti, ei oo kiinni mistään. Että
eiköhän käydä hakemassa liimaa. Tai ensin puhisteta ja sitten laiteta liima paikalleen, niin pysyy osat kiinni.